Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämän videon aiheena on miinukset ulkomailla asumisessa ja ehkä enemmän vielä Australiassa asumisessa. Mä oon tehnyt niistä vähän listaa ja tänään tosiaan keskitytään miinuksiin. Ja niitä aluksi mä mietin, että onkohan tosi vaikea keksiä näitä, mutta kyllä mä sainkin aika helposti 5 ja sitten mä keksin vielä muutaman, eli meillä on nyt 8. Ensimmäisenä on se, että täällä on totta kai kun sä muutat uuteen maahan, niin kavereita on vaikea löytää, koska esimerkiksi jos sä menet kouluun tai vaikka heti töihin, niin et sä välttämättä tutustu niin helposti ihmisiin, niin sun täytyy tosi paljon tehdä töitä, että sä ite löydät kavereita. Sun täytyy laittaa niinku Facebookiin ilmoituksia, että hei, lähtisikö joku kahville, tai niinku vaikka Instagramissa lähettää jollekin viestejä. Et mäkin onko muutaman kerran laittanut Facebookissa viestiä, tai niinku Facebook-ryhmässä viestiä, että olisiko halukkaita nähdä, ja sitten me ollaan pidetty just suomalaisten kanssa grilli-ilta. Ja mä oon nähnyt muutaman suomalaisen kanssa. Mä oon ihan varma, että osa on eri mieltä tästä kuin minä, koska tosiaan jotkuhan asuu esimerkiksi hostelleissa, ja siellä tutustuu koko ajan uusiin ihmisiin, se on koko ajan jonkun kaa. Mut jos sä tälleen muutat niinku ihan vakituisesti, että sulla on oma kämppä ja kaikkea, niin se on vähän haastavampaa. Varsinkin kun mäkin tein sitä Uber Eatsia, eli mä oon yksin, että ei ollut ketään niinku työkavereita, niin ei pysty tutustumaan, että sun täytyy tosiaan sun täytyy ite nähdä vaivaa siihen. Ja kyllähän esimerkiksi siellä farmilla mä tutustuin tosi moniin eri maalaisiin ihmisiin, mutta hekin kun he on niinku, joilla on suunnitelmissa olla vaan vuosi ja he haluaa nähdä mahdollisimman paljon Australiaa, niin kuin mäkin kyllä haluun. Mutta niillä on vähän erilainen se rytmi, että ne ei esimerkiksi asu tälleen missään, vaan ne asuu hostelleissa ja koko ajan niinku kiertää. Että on vaikka kuukauden jossain, lähtee jonnekin muualle. Niin se on vähän eri, koska nyt sen farmin jälkeen niin en mä oon nähnyt kuin niitä muutamia, vaan silloin kun ne tuli Brisbanein käymään. Mut sit taas kun nekin lähti, niin ei me sit olla nähty sen jälkeen. Numero 2 liittyy aika vahvasti tuohon ensimmäiseen. Eli on tosi vaikea löytää kontakteja. Tai ihan vaan, että jos sulla ei ole kontakteja, niin saattaa olla tosi vaikeet jotkut asiat. Esimerkiksi ihan vaan, että jos sä oot vaikka kipeä ja sä et tunne ketään, niin ei ole ketään, joka vaikka kävisi sulle kaupassa. Tai kun mekin myytiin tossa meidän auto yhdessä vaiheessa, sit me ei löydettykään heti autoa, niinku uutta autoa, niin sit täällä on niinku meillekin lähin kauppa on 1,5 kilsan päässä. Et sit jos mä halusin tehdä jotain isompia ruokaostoksia, niin on tosi vaikea mennä ilman autoa, ja itse asiassa mä palaan tohon vielä myöhemmin. Mutta siis sekin, että jos me oltais tunnettu ketään, onneksi meidän naapurit sit auttoi ja haki meidät niinku sieltä kaupasta, kun meillä oli tosi isot ostokset. Koska muuten ei niinku olisi pystynyt, se on tosi vaikeeta. Eli ystävien ja kontaktien niinku saaminen on totta kai vaikeampaa uudessa maassa. 3. on koti-ikävä. Se on totta kai, varsinkin silloin kun mä muutin, niin mulla oli niinku ekat 3 kuukautta oli tosi vaikeeta, koska kaikki oli uutta. Mä en osannut mitään reittejä, mä en osannut melkein niinku eka viikko, mä en osannut ajaa siihen mun lähikauppaan. Mun piti käyttää navigaattori, niin se on tosi niinku ahistavaa, koska mikään ei tunnu kotoisalta, kaikki on niin uutta. Sä et tunne ketään. Sun täytyy jotenkin koko ajan ite olla niinku tekemässä aloitetta ja miten näkyyks mun housut, koska mulla ei oo mitkään hienot housut, niin pakko istua näin. Sen jälkeen alkoi niinku menee paremmin kuin tottuena, ja nythän kun tultiin sieltä farmilta, niin oli teki tosi ihana tulla kotiin ja tunsi silleen, niinku, että vitsi mä haluan jo kotiin. Et kyllä se sit siitä, mut se on tosi vaikea alku. Totta kai vieläkin on siis ikävä läheisiä ja kavereita ja niinku perhettä, mut se ei oo enää niin paha kuin mitä se oli ennen. Ja tääkin varmaan riippuu siitä, että muutat sä yksin vai muutat sä perheen kanssa. Esimerkiksi kun mäkin muutin Bassen kanssa, niin, ja mä oon asunut siis Suomessa, asuttiin jo vähän yli 2 vuotta yhdessä, niin se ei oo niin silleen, että jos mä olisin lähtenyt yksin. Vaan mulla on kumminkin joku, kenen kanssa mä oon ollut jo pitkään yhdessä, ja niinku, että me ollaan tavallaan oma pikkuperhe, niin se auttaa tosi paljon. Ja auttaa edelleen.
4. on, että kaupasta ei välttämättä löydy kaikkea, mitä sä haluaisit tai tarvitsisit. Tää oli varsinkin aluksi tosi vaikeeta. Esimerkiksi kun mä oon tottunut johonkin suomalaiseen hunemarinoituun kanaan ja sit sä ei oot täällä. Tollaset jutut niinku oli tosi vaikeat aluksi. Me käytettiin Suomessa sitä purkki cheddar-kastiketta tortilloille, tosi hyvää. Mut ei jos täällä, ei oo mitään edes niinku sen tapasta. Niin tollaisia juttuja niinku kaipaa. Ja mun oli tosi vaikea aluksi kokata, koska musta tuntui, että mun piti niinku opetella uudestaan jotain perusruokia. Mut siis nythän kaikki menee jo tälleen ja ei oo mitään ongelmaa. Ja esimerkiksi niinku ruokakermakin ei täällä oo sellaista paksumpaa, mitä Suomessa myydään. Et mun täytyy aina, kun mä teen jonkun kastikkeen, niin lisätä maissijauhoa sinne. Et sit tulee sellainen paksumpi, niinku ihan niinku pastaan, kanakastikkeisiin, kaikkeen. 5. juttu on lippujen hinta. Eli tää nyt on siis varsinkin Australiaan. Eli jos mä haluaisin lähteä käymään Suomessa, niin en mä silleen, mun täytyy niinku suunnitella se. Ja en mä voi lähteä niinku näin vaan, koska ne liput on euroinakin niinku varmaan yli tonnin edes takas. Niin se olisi eri asia, jos mä asuisin jossain Espanjassa. Vois tehdä kun pidennetyn viikonlopun liput varmaan joku 200-300. Mut en mä voi lähteä. Ei mä voi lähteä vaikka pidennetylle viikonlopulle Suomeen, koska se lentomatka on vähintään joku 22-21 tuntia. Voi olla jopa 30 tuntia. Eli siinä menee 2 päivää, että mä lennän sinne ja tuun takas. Niin en mä voi lähteä torstaista, mä oon perjantain sijaan, mä lähden jo lauantaina lentää takas. Siihenkin täytyy varaa niinku ainakin pari viikkoa, että mä tuun käymään. Se on niinku tosi iso miinus, mikä ärsyttää välillä, just kun kaveritkin haluaisi tulla käymään, mut kun ei opiskelijoillekaan löydy välttämättä mitään tonnia sille lentoihin, plus vielä kaikki, jos ne haluaa ostaa ja matkustella täälläkin. Tai ei välttämättä matkustella, mut siis kierrellä paikkoja ja näin. 6. on pitkät välimatkat. Australiahan on siis kokonaisuudessaan niin kuin, no suunnilleen Euroopan kokoinen. Jos sä asut vaikka Brisbaneissäkin, niin kuin ei keskustassa, vaan ihan vähän kauempana, niin välimatkat voivat olla tosi pitkät. Siis melkein menee lähimpään Ikeaan 40 minuuttia. Kauppakeskus, mikä on sellainen hieno, missä on paljon kauppojakin, niin 30 minuuttia vähintään. Sitten siitä ne vaan pidentyy ne ajat. Mä muistan, kun mä tulin tänne, musta tuntuu, että mä istuin koko ajan autossa, se ärsytti mua tosi paljon. Nyt mä oon totta kai tottunut. Mut silloin kun mun sisko ja iskakin kävi täällä viime vuonna, niin ne oli kans silleen, hitto tonne kestää kauan. Ja mä yritin selittää sillä, että no toi ei itse asiassa oo vielä kauan. Kun me mentiin Keilaakin, niin olin kanssa sinnekin joku melkein puoli tuntia. Löytyy lähempääkin jotain sellaisia pieniä kauppakeskuksia, mutta niissä on totta kai ruokakauppoja enemmän. Ja sit vaan niinku muutama vaateliike. Numero 7 on huono julkinen liikenne. Täällä on siis sairaan huono julkinen liikenne. Meilläkin menee niinku keskustaan autolla 20, ehkä suunnilleen 30 minuuttia, vähän riippuu, minne sä menet siellä. Junalla menee vähän yli tunti tai tunti. Ja mun mielestä toi on tosi outoa, koska mä muistan Suomessa meidän kotoota Helsingin keskustaan meni autolla ehkä noin 20 minuuttia, 25 minuuttia. Ja junalla oliko se nopein 12 minuuttia? No 15 tai 20 minuuttia, et se oli vähän niinku nopeampi jopa kuin auto. Ja sit täällä kestää junalla tuplasti enemmän, niinku mitä? Me puhuttiin meidän tuttavan kanssa, että kun hänellä ei ollut autoa, niin hän joutui menemään bussilla aina yhteen kauppakeskukseen ja vaihtaa sieltä sitten junaan. Niin heiltä kotoota sinne kauppakeskukseen sit meni tunnin välein bussi, tunnin välein. Niinku mitä? Ihan naurettavaa. Yksi mun kaveri tuli Brisbanein keskustasta meille junalla. Mä ite kysyin, että voitko tulla junalla. Ja se oli silleen joo. Sit se tuli. Ja sit me puhuttiin ja mä olin silleen, että kauan sulla muuten meni, et eikö siinä meni joku tunti? Niin sit hän oli silleen, että ei, mun meni 2,5 tuntia, että siellä oli jotain ne rakensi sieltä tai jotain tällaista. Niin 2,5 tuntia ei ollut mitään korvaavia juttui. Sen piti vaihtaa niinku
junaa ja varmaan 2-3 kertaa bussia. Mä muistan Suomessa ainakin jossain vaiheessa, kun oli jotain, että vaiheltiin niitä bussijuttuja, niin sillä hankittiin niinku korvaavat bussit tekee sit sitä väliä. Ja se ehkä kiersi vähän enemmän. Mut ei tolleen, että sun joku 3 eri bussia, että sä pääset sinne. Mitä? Sitten mun olotti ihan sikaan sen jälkeen, koska mä totta kai jos pyytänyt sitä tulee junalla, jos mä tiesin, että siinä kestää melkein 3 tuntia. Ja eihän meillä ei oo edes mitään niinku kuukausimaksuja, että sä vaan laitat sinne tilille niinku bussikorttiin rahaa ja onkohan yksi matka varmaan jotain vähintään, varmaan jotain 2,80 tai tällaista. Ja sit se on mun mielestä tunnin voimassa. Mut ei oo mitään, niinku, että jos et sä halua kulkea autolla vaikka töihin, että sä kulkisit joka päivä julkisilla, niin siinä menee ihan sikan rahaa. Numero 8, ja tää on viimeinen, niin mä oon kirjoittanut tänne, mikään ei toimi. Siis australialaiset ei osaa hoitaa hommia jotenkin niinku asiakaspalvelussa esimerkiksi. Me tässä nyt esimerkiksi viime vuonna, kun me oltiin ostamassa meille autoa, se oli niinku, ne myi käytettyjä autoja, mutta se oli siis ihan autokauppa. Me kysyttiin, mä en osaa kunnolla näitä termejä, mutta me kysyttiin, että onko siinä niinku jakopäähihna vai sit se toinen, mikä voi olla autossa. Ja vastaus oli, I don't know. Niinku, et sä sano, että en mä tiedä, sä sanot, että sä menet kysyy. Ja tää henkilö ei siis mennyt edes kysyä vastausta tähän meidän kysymykseen. Sitten esimerkiksi tänään just me oltiin täyttämässä sellaista hakemusta. Ja me soitettiin siihen liittyen niiden aspaan. Niin se oli siihen, että joo, mä yhdistän sut tänne, joka tietää näistä jutuista. Ja sit, no se yhdisti meidät ja me puhuttiin siinä vähän, me oltiin vähän silleen, koska se henkilö ei löytänyt meidän hakemusta. Ja sit loppujen lopuksi selvisi, että kun täällähän on siis niin kun, me asutaan Queenslandissa. Sitten esim. Melbourne on Victoriassa ja Sydney on New South Walesissa ja sitten on vielä muutama muukin. Niin tää aspa, joka yhdisti meidän puhelun sinne toiselle, joka tietää näistä jutuista, yhdisti meidät sinne Victorian eli sinne Melbournen paikkaan. Niinku mitä? Ja esimerkki olisi miljoona. Mulla on vielä esimerkki tähän liittyen. Kun me ostettiin meille uusi pesukone, niin he sanoivat, että he toimittaisi meille kotiin. Sanotaan vaikka maanantaina. Ja sit maanantai tulee, kello on joku 2 ehkä. Me soitetaan niille, että ootteko se tulossa, koska ei oo kuullut mitään. Sitten me oli vähän silleen, että jotain, että ei me varmaan tulla, että kun tuolla sataa, että ei jotenkin pysty. Sä tulet autolla, se pesukone on siellä sisällä. Millä sä nyt tuutkaan pakettia tuolla, vai millä se pesukone on siellä sisällä, niin mitä et tuolla sataa? Kyllä autot osaa kulkea siellä sateessa. Sitten me alettiin niinku sanoa, että me halutaan vähän hyvitystä siitä, jos te tuotte sen huomenna, koska niin kuin te lupasitte sen tänään, niin mun mielestä sitten toisen. Tai jotain siinä oli, että ne sanoivat, että te suotat viimeistään huomenna. Ja jos te ette tuo viimeistään huomenna, niin sitten me halutaan siitä vähän hyvitystä. Ja mun mielestä se oli sen, en varmaan toiko samana päivänä, mutta kumminkin niin tuli sen nopeasti. Mut joo, toi on siis todella ärsyttävää Australiassa. Niiden asiakaspalvelu on niin surkeata ja tosi niin jotenkin tylyjäkin, että se mikä mua ihmetyttää täällä on se, että ne on tosi sosiaalisia, tosi ystävällisiä, mutta mitä tulee niinku aspakulttuuriin ja siihen, miten sä kohtelet asiakkaita, niin on niinku ihan eri maailmasta kuin mitä Suomessa. Tossa oli 8 miinusjuttuja ulkomailla asumisesta ja etenkin Australiassa asumisesta. Laita peukku ylös, jos tykkäsit, ja tilaa ihmeessä mun kanava, jos haluat nähdä enemmänkin videoita Australiasta. Ja laittakaa ihmeessä kommentteihin kysymyksiä tai jos on jotain videoehdotuksia, mä vastailen mielelläni teille. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!